Kaikesta ympärillämme voi tällä hetkellä päätellä, että elämme joulun aikaa. Niin monin eri tavoin joulu ja kaikki mikä siihen liittyy tulee vastaamme. Ja me oikein tulemme imaistuksi mukaan kaikkeen siihen valmisteluun, siihen hyörinään, mikä aina kuuluu joulun alusaikaan. On hyvä toisinaan pysähtyä miettimään, miksi oikein valmistaudumme tähän juhlaan ja miksi tätä juhlaa oikeastaan vietämme. Niin monin eri tavoin yritämme saada ympärillemme sellaista niin sanottua joulun tuntua, joka muistettaisiin ja joka syöpyisi mieleemme pysyvästi myönteisenä ja lämpimänä kokemuksena. Joulun koristeluihin kuuluu vaikkapa tällainen joulun seimi. Joulun seimi tässä tuomiokapitulin alttaripöydälläkin kertoo joulun tärkeimmästä tapahtumasta, siitä miten Jeesus syntyi betlehemiläiseen eläinsuojaan. Mistä siis oikeastaan on kysymys? Kun oikein tärkeitä ja elämälle keskeisiä asioita halutaan pitää esillä, on tärkeää, että me ymmärtäisimme, mistä on kysymys. Me haluaisimme, että tärkeä viesti menisi perille. Se, mitä pidetään arvokkaana, kallisarvoisena, olisi arvostettu ja että se otettaisiin vastaan. Kun vietämme joulua, voimme ajatella sitä juhlana, joka kertoo meille Jumalan yrityksestä tehdä tärkeä asia meille tiettäväksi. Asia, joka koskettaa meitä jokaista. Asia, jolla on annettavaa meille jokaiselle. Tuo asia, jonka hän haluaa meille kertoa, on se, että hän rakastaa meitä. Hänellä on hyvä tahto meitä kohtaan, aivan niin kuin jouluevankeliumissa muistamme enkelien laulaneen, kun he ylistivät Jumalaa. Jeesuksessa Jumala syntyi ihmiseksi, kertoakseen ja ilmaistakseen meille, mitä on Jumalan rakkaus. Niin konkreettisesti kuin mahdollista, eläen tavallisena ihmisenä tavallisten ihmisten keskellä, meidän Herramme tuli kertomaan ja osoittamaan, mitä tarkoittaa se, että meillä on taivaallinen Isä, mitä tarkoittaa se, että Jumala rakastaa meitä. Kun siis valmistaudumme jouluun ja kun vietämme joulun juhlaa, meidän ei tarvitse unohtaa tätä tärkeää viestiä, tätä asiaa, joka muistuttaa meille jälleen kerran niin monin eri tavoin, niin konkreettisesti, että Jumala rakastaa meitä. Haluan toivottaa sinulle ja sinun läheisellesi, sinun omaan joulunviettoosi, hyvän Jumalamme siunausta. Siunatkoon sinua kaikkivaltias Jumala, Isä, Poika ja Pyhä Henki.